Morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijävarikon YouTube-kanavan uusimman videon pariin. Pitkästä aikaa hyvä, edullinen, universaali tuote, josta on varmasti hyötyä ja iloa monille. Ja tätä ollaan jonkun aikaa etsitty, koska viimeisen vuoden parin aikana on ollut vähän hankala saada bensakanistereita johtuen tuosta maailmanpoliittisesta tilanteesta ja siitä, missä ne valmistetaan. Mutta nyt on löydetty viimein, pitkän etsinnän jälkeen, 5 litran kanisteri, joka on muodoltaan ja kooltaan ja laadultaan sellainen, että otettiin myyntiin, koska tämä sopii laukkujen sisälle. Eli normaalistihan bensakanisterit mönkiä on sellaista kiinnittää laukkujen ulkopuolille, tarakoille ja muualle. Mutta asiakkaiden toiveista on haluttu löytää semmoinen bensakanisteri, mikä menee laukun sisälle. Ja tässä nyt semmoinen on, eli perus tämmöinen HDPE-muovista valmistettu kovamuoviseos kestävä 5 litran bensakanisteri, missä tulee mukana toi suppilo. Tässä on oikeasti näppärä tämä kiristyssysteemi tälle korkille. Siellä on hyvä laadukas tiivisten välissä, eli aika niin kuin idioottivarma systeemi, niin kuin tietysti bensakanisterin pitää olla. Ja mikä tässä on parasta, mulla on tässä perus Tesseractin laukku. Tää on itse asiassa Kanamin mallikohtainen Tesseracti. Ja näitä sopii tänne. Myytiin esimerkiksi tähän laukkuun tuommoinen 7-8 kappaletta. Eli jos sä haluat kulettaa sitä bensaa silleen, että sun ei tarvii niin kuin ulkopuolelle laitella mitään kiinnikkeitä bensakanistereille, vaan haluat sen jonnekin laukkuun. Tai sitten jos sulla on esimerkiksi etu- tai takakori, niin tonhan sopii mustekalalla tosi helposti varmistettu tuosta kahvaosasta. Eli tästä kiinni tai jollain pikakiristimellä tarakalle sinne etukorille, laukun sisälle. Tässä on tosi hyvä vaihtoehto siihen. Hinta, tosi halpa. Käy kattoo se, kun painetta halvemmalla et löydä. Ja näin. Erittäin hyvä tuote pitkän etsinnän jälkeen, mitä tämän sain. Hei, linkki tuotteeseen tuosta videon alta. Pahoittelut tätä flunssasta ulosantia, niin sille ei nyt mahdeta mitään. Mutta kiva, että otetta video. Ja hei, tilaa Mönkijävarikon YouTube-kanava, jos et ole vielä tilannut. Täällä on välillä ihan hyvää ja asioikin. Hei, se on morjens.